Täällä vahtimestari taas kuuluttelee. Näin tuttuihin ja turvallisiin sanoihin alkavat monet meidän aamut. Silti harvat vain tietävät, mitä tuntien välissä oikeasti tapahtuu. No niin, tultiin kuvausryhmän kanssa nyt paikan päälle katsomaan, mitä tässä valkoisessa kopissa todella tapahtuu. Karkkikuja näkyy. On tippunut vahtimestarin taskusta kaiken näköistä karkkia. Mitä? Ja mennään sisään. Tämänkö takia sua on näkynyt aamujäällä vai täälläkö sä lorvit? Sinäkin. Kaiken näköistä se oikein puuhaa täällä.